Tuleeko tästä mieleen lisää? Kuvailua sinun hiuksistasi. Tarkennusta, millaiset hiuksesi ovat. Tässä kuva, valokuva. Joo. Hanula on kalju. Hän on kalju. Hän on kalju. Hanula on Hanula on valkoinen parta. Joo. Valkoinen parta ja viikset. Joo. Tosi hyvin. Nuttura. Addu. Letti. These ones pigtails. Joo, jos luet nämä lauseet. Hänellä on nuttura. Hänellä on letit. Hänellä on hiukset auki tai kiinni. Hänellä on luonnonkiharat tai permanentti. Joo. Miten sinä pidät hiuksiasi? Onko sinulla hiukset kiinni? Tai jollakin kampauksella? Minä pidän nutturasta. Hiukseni nutturalla. Joo. Minulla on hiukset kiinni. Joo. Entäs hänellä, kenellä on? Hänellä on hiukset kiinni. Joo. Onin hänellä. Entäs hänellä? Hänellä on letit. Kyllä. Noin.
Kuka. Joo, lue vain. Kuka leikkaa sinun hiukset? Käytkö kampaajalla parturissa? Oletko käynyt kampaajalla parturissa Suomessa? Suomessa. Kuinka usein sinä käyt kampaajalla? Mitä hiusten leikkaus maksaa? Joo. No, kuka leikkaa sinun hiuksesi? Parturi. Nainen kampaaja. Joo, kampaaja leikkaa. Kampaaja leikkaa minun hiukset. Joo. No, käytkö kampaajalla? Joo, minä käyn kampaajalla. Kuinka usein? Minä käyn kampaajalla ehkä yksi ehkä kerran vuodessa. Joo. Ja mitä hiusten leikkaus maksaa? Hiusten leikkaus maksaa noin 150 euroa. 150 euroa. Okei. Joten hiusten leikkauksen cutting. King. Tasoituksen. Joo. Voit lukea. Mä haluaisin hiusten leikkauksen. Mä haluan värin. Mä haluan kiharat. Mä haluan tasoituksen. Mä haluan kasvattaa mun hiuksia. Mä haluan kampauksen. Joo. No, mitä sinä sanot, kun menet parturiin kampaajalle? Kun minä menen kampaajalle, minä sanon, mä haluan värin ja mä haluan tasoituksen. Joo. Tosi hyvin. Osaisiko joku muu kertoa?
Mina, esimerkki mä sanon, mä haluan kehärät. Voit sanoa mun hiuksiin tai ihan vain kiharat. Joo. Tosi hyvin. Joo. Voisiko joku lukea? Paljonko se maksaa? Paljonko maksaa lasten hiusten leikkaus? Se kestää. Joo. Mikä voisi olla vastaus? Mikä voisi olla vastaus kysymykseen? Paljonko se maksaa? Se riippuu, mitä sinä haluat tehdä. Joo, tosi hyvä vastaus. Entäs paljonko maksaa hiustenleikkaus, lasten hiustenleikkaus? Esimerkki 40 euroa. Joo. Ja kuinka kauan se kestää? Ehkä puoli tuntia. Joo. Kun sinä varaat ajan, niin mitä sinä sanot? Kun soitat puhelimella, niin mitä sinä sanot? Minä luen. Joo. Ja. Mä haluaisin varata ajan justen leikkaukseen tai värijaukseen kampaukseen. Milloin sä voisit tulla? Joo. Tosi hyvin luettu. No mitä sä nyt sanot? Mitä sä sanot, kun sä meet? Onko huomenna sopii? Sopiiko huomenna? Sopiiko huomenna, joo. Kampaaja vastaa. Sopii. Kello 15:15. Käykö se sinulle? Mitä sä vastaat? Joo, sopii. Se on sopii. Se sopii. Joo. No niin. Mä haluaisin jotain uutta erilaista. Joo.
Minä haluan tosi lyhyet hiukset. Joo. Haluaisiko joku muu jatkaa? Minä haluan. Mä haluan vähän lyhyemmät hiukset. Otta vähän latvoista. Joo. Saat vapaat kädet. Otta kaksi haraiset ja kuivat latvat pois. Mitä on kuivat latvat? Minä tarkistan. Dry. Dry ehkä endings. Joo. Mä haluan kasvattaa. Mä haluan samanlaiset kuin ennen. Siisti vähän. Anteeksi, mikä tarkoittaa saat vapaat kädet? Joo, you can do whatever you want. Mitä vain? Joo. Entäs sitten? Leikkaa enemmän. Voitteko lukea? Leikkaa enemmän. Leikkaa vähemmän 3 senttimetriä. Joo, ota reilusti, ota tosi varovasti. Eli ota tosi varovasti, ota tosi vähän. Ota reilusti, ota tosi paljon. Ja halusin korostaa, mie on murresana. Tarkoittaa samaa kuin mä. Joo. Jos te luette vuoron perään, eli olka ensin yhden repliikin, Rose vastauksen. Olka uudelleen. So if you read like it's a dialogue, because it's a dialogue. So Olka starts and you read the like
the answers, like the third and here. And Rose, the second one and this one. So, yeah, do you understand? Ymmärrättekö? Joo. Millaista olit ajattelut? Rose. Anteeksi, en osaa vastata. Joo. Sä voit lukea tämän seuraavan. Milloin tämä? Milloin tämä on viimeksi leikattu? Joo. Käy vaan istumaan tohon. Kiitos. Joo, kiitos. Ei, kiitos. Pestäänkö? Joo, kiitos. Ei, kiitos. Milloin sä oot viimeksi pessut hiukset? Onko sulla nyt hyvä asento? Onks vesi liian kuuma? Ei, se on sopiva. Milla sä peset sun hiuksia? Shampolla ja hoitoaine. Kummalla puolella sulla yleensä on jakaus? Noin. Osaisitteko nyt vastata? Millaista olit ajatellut? Mä haluaisin leikata. Lyhyemmäksi. Onks oikein? Joo. Entäs milloin tämä on viimeksi leikattu? Viime vuonna. Joo. Vuonna. Käy vaan tuohon istumaan, kiitos. Kiitos. Joo. Pestäänkö? Joo, kiitos. Entäs milloin sä oot viimeksi pessyt hiukset? Eilen. Joo, eilen. Hyvä vastaus. Onko sulla nyt hyvä asento? Joo. Onko vesi liian kuumaa? Ei, se on sopivaa. Millä sä peset sun hiukset? Minä pesen mun hiukset shampoolla ja hoitoaineella. Entä kummalla puolella sulla yleensä on jakaus? Part, laitat sä vasemmalla. Joo, vasemmalla. Vasemmalla puolella. Joo. Joo, can you speak slowly? Joo, koska en ymmärrä, jos suomalaiset puhuvat nopeasti, en ymmärrä mitään. Siksi joka päivä minä kautta. Voitko puhua hitaasti? Joo. Nämä on sellaisia asioita, mitä sinä
voit kertoa parturille, vapaajalle. Kun ystävä tulee, kun näet ystäväsi sen jälkeen, kun hän on käynyt kampaajalla, niin mitä sinä sanot hänelle? Hyvä tukka. Joo. Kaunis tukka. Mitä sanot, jos tykkäät tosi paljon? Sinä näytät tosi hyvältä. Joo, tosi hyvältä. Entä mitä sanot, jos et tykkää? Yleensä ei sano, jos ei en tykkää. Joo, yleensä en sano, kyllä. Voisi sanoa, ei ihan mun tyyliä, not my style. Entä mitä sanot, kun varaat aikaa? Moi, mä haluaisin varata aikaa. Mitä sanot, kun aika ei sovi? Voisinko siirtää? Joo. Entä missä parturikampaama on? Parturikampaana on... on... oikealla puolella. Joo. Keskustassa. Keskustassa. Tampereella. Mitä normaali hiusten leikkaus maksaa? Siitä noin 50 euroa. Joo. Siinä olikin tämän päivän sessio. Kiitos tosi paljon osallistumisesta. Kiitos. Kiitos. Thank you.